Elikkä tosiaan tänään tehtäis makkaraperunoja. Meillähän on perunat täällä valmiina, ettei niinku tarvitse ihmetellä sitä sitten. Ja nyt makkaraperunan 2 tärkeintä osaa on makkara ja perunat. Ja niitä pitää molempia olla melkein saman verran, että tulee hyvää. Eli täällä on nyt nämä perunat. Perunat näyttää tässä kohtaa niin kuin pikkasen kullanruskealta, mutta saadaan niihin parempi väri. Laitetaan nämä makkarat nyt tänne joukkoon tässä kohtaa siis. Ja ainahan on tärkeää tosiaan maistaa, että miltä ainesosat maistuu. Joo, elikkä nyt on makkaraperunat saatu valmiiksi. Ja nyt pitäisi annosta alkaa sit kasaamaan. Elikkä saisiks mä hoidettua tää yhdellä kädellä? Mahtaaks onnistua? Onni, yksi makkara lattialle jo. Kyllähän nämä kaikki tähän samalle lautaselle nyt menee, ei se nyt ole mikään ongelma. Noin. Oi. Ja sieltä. Siellä on yksi makkara lattialla, mutta se pitää heittää roskiin. Päivän ruoka. Toivottavasti tää ei tänään tippuisi lattialle, mutta voi vittu nyt ihan oikeesti! Joo, elikkä nyt tässä olisi nämä mausteet. Elikkä ensimmäisenä sinappikurkkusalaatti, todella hyvä. Sitten vähän sinappia, ketsuppia. Majoneesia mulle ei nyt oo, mutta se saa nyt luvan jäädä tästä pois. Mutta tosiaan ihan oman maan mukaan laitetaan. Mä haen tossa nopeasti lusikan. Saadaan laitettua sitä sinappikurkkusalaattia tuohon jo. No aina kauhean tiukas nää purkit, mutta hemmetti. Testataan jos tää kikka toimii. Joo. Elikkä sinappikurkkusalaatti oman maun mukaan sit ihan, et ei tarvitse musta ottaa mallia, mutta vähän. Joo. Maistetaan itse asiassa vähän. Joo. Ihan hemmetin hyvä. Sopii. Sitten avataan tää sinappi. Elikkä mulla on tämmönen ihan perus kotisinappi. Mä tykkään aina näistä tämmöisistä vähän. Kyllä makeimmat sinapit sopii paljon paremmin omasta mielestä. Niin sehän on mielipidekysymys täysin, että miten sä haluat makkaraperunoihin laittaa, mutta ihan reilusti pistät vaan sitä sit siihen päälle. Sitten samaa tän ketsupin kanssa. Nää on vähän semmosia, että saa läträtä oikein kunnolla. Ihan reilusti vaan. Kaa vähän ristiin ja sit voi vähän pyörittää ja se on siinä. Joo, eli vielä olisi tää maisteluosuus tosiaan tosi tärkeä homma suorittaa ja sehän suoritetaan aina jos on tämmönen gameri niin kuin meikäläinen, niin suoritetaan tää niin kuin tietokone ääressä, että kaikki kaverit kuulee Discordissa. Joo, eli nyt on tosiaan annus on mun edessäni.
näyttää todella herkulliselta. Tämmötti, kun tää on taas mun ensimmäinen ruoka koko päivään, niin... Mut eiköhän lähdetä maistelemaan sitten. Maistetaan eka, että onks ranskalaiset kypsiä. Joo. Ja ranskalaiset toimii hyvin. Otetaan vähän makkaraa ja ranskalaista yhdessä. Toimiiko? Kyllähän tää toimii. Niin kuin mä oon monesti kertonut, että ainakin kavereille, että rasvakeittimen kautta tulee aina paremmat ruuat. Kyllähän se rasva tuo oma makuansa. Mutta voin suositella. Pastorilainen antaa arvosanan. Mikäs olisi hyvä? Kyllä se on 4,5/5. Ei makkaraperunat voi, ei ne ole ikinä huonot. Mut hei. Kiitos, että katoitte. Jos tykkäätte tällaisista videoista, niin pistäkää ihmeessä kanavan seuraukseen ja tykätkää tästä videosta. Niin pistetään uudestaan tämmöisiä ruoka-aiheisia videoja. Jos teitä kiinnostaa ihan minkälaiset ruokavideot tahansa, mitä teillä tulisi mieleen, niin pistäkää kommentti alas ja kertokaa vaikka omat suosikkinne, niin mä voisin niitä mennä kattelemaan mahdollisesti tulevilla videoilla sitten, että miltä maistuu. Mutta hei, se olisi tältä erää mun puolesta. Heipä hei!